Oiskohan se tuolla se meidän ehdokas? Oisko se tuolla? Se vetoaa niin jotenkin muhun. Suoraan iskee minuun. Olen hänen kohderyhmäänsä. Olemme hänet jo kerran äänestäneet valtuustoon ja siellä hän istuukin iloisesti kaupungin kahvia ryystäen. Herra on varmaan maksanutkin sielvoisen summan tästä mainoksesta, kun Vantaa Sanomien nettisivun etusivulla, niin nyt on ollut varmaan yli kuukauden noin iso mainos. Se on heti kun tulee tänne sivulle, niin se aukeaa sitten saman tien. Juu, noin iso mainos, että varmaan maksanut aika pirun monta tonnia, mutta aika hyvä mainos. Se muuttui tässä ihan muutaman päivän sisällä. Se oli aluksi erilainen, mutta nyt siinä tuli eri teksti. Mut ei mitään. Eiköhän me täällä mennä. No? Muistatko, mikä se oikea numero on? 360. Aivan oikein. Kukas hän on? Se oli joku setämies. Aivan oikein. Mikäs se puolue nyt oli? Se oli se Apilanlehtipuolue. Juu, just se puolue. Mistä sä keksit äänestää 360? Se oli toi V. Kekkonen, joka taisi suositella. V. Kekkonen. Vanha kettu äänestämisessä. Monen äänestys kerran kokemuksella. Meidän perheen paras vaalikone. Aivan. Kerrotaanpa yksi hyvä syy äänestää demareita. Kato, eihän nämä demarit edes kerro omaa nimeä. Tessa Olin. Olin Tessa. Ei jumalauta nykyistä nimeä kerrota, mutta vanha nimen kertoo, että olin Tessa. Mut on nää kyllä todella, kun ei edes nimeä uskalla kertoa, niin en kyllä äänestä nyt Vantaa demareita missään nimessä. Ja minä voin ennakkona sanoa, että nuo kaksi herraa tulee kuitenkin pääsemään eduskuntaan. Siellä se Suomen lippu komeasti liehua hulmuttaa täällä Kivistön koululla Vantaalla. Siellähän siitä pääsee nyt käyttämään sitä demokratiaa. Äänestyspaikka. Siellä kun se häitymuori nyt menee antamaan äänensä Johannes Hirvaskoskelle numerolle 360. Kyllä vain. Mennäänpä sitten katsomaan. Häitymuori. Tehän kävitte juuri äänestämässä. Kyllä. Mikähän tämä numero mahtoi olla? Ykkönen. No ykkönenpä tietysti. Sepä se. Hehehe, Veetisetä se täällä köpöttelee. Veetistä se täällä köpöttelee. Okei, täällä juuri katsotaan nytten vaalivalvojaisia Yle TV ykköseltä. Totta kai mehän ollaan verovaroilla Yle maksettu ja vielä Yle verolla, niin totta kai katsotaan sitten se meidän maksamamme versio. Ja nyt on vartti vielä aikaa nyt tässä kohti äänestää, että tosiaan äiti Mori kävi pojan suosittelusta äänestämässä Johannes Hirvaskoskea. No niin, ennakkoäänten tulokset tulee 2 minuutin päästä. Ja yli 1 000 000 ihmistä on äänestänyt ennakkoon. Kyllä se keskusta ottaa nyt tässäkin niitä ääniä ja jännittää etäisesti. Nythän on ollut kuulemma ihan hyvä äänestysprosentti ja nyt on jotenkin tosi tiukat vaalit sinänsä isoista asioista ollaan rupeamassa päättämään. Ja edellinen hallitus munassa niin pahasti monessa asiassa, että ihmiset on varmaan ruvennut miettimään, että miten voitaisiin saada paremmin, ettei tämmöinen toistu tämmöinen. Niin kuin viime hallitus nyt lähinnä vaan vähän oli niin kuin säätämässä jotain, mutta monet hommat jäi puolitiehen, mutta 57 sekuntia. Ja kyllä jännittää. Kuunnellaan hetki. Kyllä on kuumotuksissa kaverit siellä. Nyt on jännä. Vähän näyttää tyhmältä tuo kuva. Sinä on muuten 3 sellaista puheenjohtajaa, jotka eivät aiemmin ole joukkojaan johtaneet ainakaan kokonaista puoluetta vaaleihin. Parikymmentä sekuntia. Kyllä se kepu ottaa näistä ennakkoäänistä 25%. 25% ennakkoäänistä. Ja jännitys kasvaa. Monet kuulemma kävi äänestää ennakkoon ihan siitä ilosta, että pystyy äänestämään aikaisemmin.
Nyt jännittää. Ja ennakko äänissä. Syke 300. Keskusta. Demarit. Herra Jumala. Toisena paikoissa SDP 17,7%. Hyvä. Kolmantena kokoomus 17,9% kannatuksella. Sitten perussuomalaiset 15,8%. Ei ole nyt Soini iloinen. No niin. Tämähän näyttää hyvältä. Siellä se meidän tuleva pääministerimme. Olen kyllä todella tyytyväinen tulokseen, että 23% pitäisi olla 7%. No niin, nyt ne näyttää ennakkoäänten perusteella, ketä ne veikkaa, että pääsis ennakkoäänistä. Siinä näkyy, että Juhana Vartiainen pääsisi. Se olisi ihan hyvä, koska se ymmärtää taloudesta aika pirusti se ukko. Että eihän noista kansanedustajista niin kuin kunnolla tuosta maailman talouspolitiikasta ja finanssialasta, niin eihän ne ymmärrä mitään siitä loppujen lopuksi. Tai no siis, että kyllä siitä jotakin voi ymmärtää, mutta sekin on niin monimutkainen ala, että jos se oikeasti haluaa tietää paljon, niin just joku Juhana Vartiainen, niin todella kyllä on paikkansa ansainnut eduskunnassa, koska se tietää niistä asioista ja nyt semmoista tietämystä tarvitaan. Tuossa noin suunnilleen annettu. Katsotaan, miten tässä loppupelissä käy, mutta jälleen kerran, niin meillä oli oikein hyvä joukkuehenki ja tehtiin paljon työtä tässä loppuvaiheessa. Tämä on siinä mielessä demokratian juhlapäivä, että tässä saa kutakuinkin sen, minkä ansaitsee, ja se me tiedetään myöhään tänä illalla. No mikä on tämän hetken tilannekuva kokoomuslaisittain? Tilannekuva on se, että tästä tulee vielä jännä kisa. Ja tässä varmasti tulee prosentit ja paikkamäärät hyppelemään aika paljon, että hirveän vaikea ennakoida vielä lopputulosta tässä vaiheessa. Tällä kertaa siis todella jännä. Mitä Timo Soini, että olette tässä vaalien? Voiko olla enää tavallisempaa politiikan vastausta vaaleissa kuin, että kun lasketaan ja näyttää tappiolta, niin aina sama. Katsotaan sitten vielä. Kyllä se tästä vielä. Joo, ilta on nuori. Joo, ei ole laskettu kaikkia. Joo, ainahan ne sanoo tolleen, mutta poliitikot, niin tunnetusti. No se on kyllä totta, mutta ei se silti tosta voi. Ei, mutta kyllä se nyt. Se on semmonen juttu, että ei se kuule keskustan ohi tuu menemään. No ei sen ohi, mutta no demarien kanssa, joo. Kyllä se on kuulkaa niin, että kyllä poliitikko kusettaa enemmän kuin korikalliaa. Joo, nyt tähän siinä kohta 70% laskettu äänestä. Et kyllä minä ihan tyytyväinen tietenkin on, että Kepu on ihan päivän selvästi voittaja. Ja vihreät tietenkin yllättää nyt 5 paikkaa saamassa lisää, joka on tietenkin ihan hirvittävän paljon, jos 10 paikkaa oli viime vaaleissa. Ja nyt puhutaan ihan 15. Että ei mitään oikein paljon onnea sinnekin leiriin. Nyt ei valitettavasti kylänmies ole pääsemässä, näyttää siltä, mutta tilanteet muuttuu vielä. Hallitusneuvotteluista tietenkin ruvetaan heti puhumaan, kun tulokset on jokseenkin melko selvät, vaikkei mikä on vielä varmaa. Tietenkin puolueen puheenjohtajat puhuu helvetin nihkeästi, ettei ne voi muuta kuin todeta, että katsotaan nyt ensin tämä vaali loppuun ja sitten jatketaan hallitusneuvotteluista, mutta mä veikkaisin tämmöstä hallitusta, että punamultahan siitä tulee niin kuin perusrakenteellisesti. Eli keskusta ja SDP ja kokoomus menee nyt sitten se hetkeksi rauhoittumaan sinne opposition puolelle, koska heille ei nyt tää hallitus mennyt aivan nappiin. Ja persut tulee vielä sitten siihen kolmanneksi isoksi, koska Soinin on nyt pakko tehdä jotakin konkreettista, eikä vaan sitä henkseliä paukuttaa ja valittaa, koska muuten ei ensi vaaleissa kyllä ääni saalis voi olla mikään mairitteleva. Ja RKP, joka on nyt ollut 70-luvulta lähtien joka hallituksessa, niin luultavasti tunkee sen 4. puolueeksi vielä. Eli mä veikkaan tämmöstä hallitusta kuin keskusta, SDP, PS ja RKP. Ihan hyvä hallitus. Tietenkin Sipilä seuraava pääministeri, siitä ei niin kuin ole 2 sanaa. Mutta ei tässä mitään. Viime vaaleissa hallitus saatiin tehty joskus kesäkuun puolen välin jälkeen, vai mitä helvettiä siinä meni, mutta toivotaan, että tänä vuonna sitten vähän nopeammin saataisiin tuloksia, ettei nyt kesäloma mene pilalle siinä, kun joutuu miettimään tommosia. Ja niin, mitäs tässä vielä? Äänestysprosentti oli vaan 70 tähän mennessä, että tai no niin, 70 on vähän kurja. Laitetaan
70% on vähän kurja minun mielestä, että miksi ihmiset ei halua äänestää, että onko se, että ei koeta tiedettävä tarpeeksi politiikasta, vai onko se, että ajatellaan, että ei ole mitään valtaa vaikuttaa. Mutta se, kyllä se päätöksenteko muuttuisi, jos jokainen vaikka sen 15 minuuttia elämässä käyttäisi ensin siihen, että pohtisi, ketä äänestä se sitten saisi itsensä hilattua perseineen sinne äänestyspaikalle, niin kyllähän tässä maailmassa niin enemmän kuultaisi ihmisen ja kansan ääntä, jos kansa vaan alkaisi päättää asioista, mutta ilmeisesti se on sitten miellyttävämpää olla kotona ja valittaa ne 4 vuotta. Oi, kyllä pitäisi mun mielestä ihmiset enemmän äänestää, että eihän niihin asioihin mitään muutosta saa, jos kotona vaan toivotaan. Ei sit mitenkään. Mutta eihän tässä mitään. Seurataan nyt, miten tilanteet jatkuu. Ja aika jännät vaalit. Ei voi muuta sanoa. Vaalit on aina jännät ja yllätykselliset. Ja mikään ei ole varmaa. Joo, tälleen. No siellä sitten taas häviäjien on vaikea kertoa, miksi kävi näin. Voimakkaalla otteella uudistetaan puoluetta, uudistetaan meidän toimintaa, haetaan semmoinen... Se on se pekonipasta. On ollut liikaa pekonipastaa, niin siinähän se puolueen kannatus lähti kävelemään. Ei olisi kannattanut julkaista epäterveellisiä reseptejä. Siinä sen näkee, mitä käy. Vaalit hävitään. Pekonipasta, mikä tämä perkele. Suomalaista politiikkaa. Loppukirin. Mutta tässä hallitustunnistelussa me 4 tuossa, jotka olimme vielä paikalla, niin sovimme, että huomenna puhelin pirisee ja lähdetään sitten miettimään, miten hommaa viedään eteenpäin. Tärkeintä tässä on nyt löytää tulevien hallituspuolueiden välille luottamus ja sen jälkeen tulee ohjelmakysymykset. En niinkään katso tuota järjestystä ensisijaisesti. Niin, tervetuloa muuten tähän suoraan myös Antti Rinne. Kiitos. Kiva, että siinä on tulevat hallitus, Timo Soini, isät ja luojat selvästi kuvissa. Perussuomalaiset jättää hallituksesta pois tällä tuloksella. Kysytään näin päin. No, nautitaan nyt tästä jytkystä ja mietitään näitä asioita sitten porukalla, mutta kyllä meidän ohjelma ja tavoite on olla mukana hallitusneuvotteluissa ja mennään nyt askel kerrallaan, että Juha on hallitustunnustelija ja vähän jutellaan ja esitetään kysymykset, niin ei mennä asioiden edelle. No niin, nyt on sitten vaali tulos selville ja ohjelma loppuu, että 5 tuntia. Kattelin tota Ylen tulosilta, että oikein hyvä oli. Ja Matti Rönkä jakso hienosti juontaa. Kuulemma netissäkin oli ollut hyvät tulospalvelut Ylellä, et en niitä käyttänyt, kun en jaksanut tota konetta tuohon alakertaan ruudata. Ja kännykältä vitti tihrustaa, että oikein hyvin oli järjestetty. Että joo, ei nyt sinänsä mitään ihmeellisiä yllätyksiä, että se oli selvä, että kepu voittaa. Että kokoomus otti ja demarit tappiota. Ja ehkä eniten itse yllätti se, että perussut kuitenkin piti pintansa viime vaaleihin verrattuna. Ja sitten se, että vihreät sai niin paljon myös NS Landelta niitä edustajia. Ja tuota, mitäs muuta, no Hakkarainen pääsi jatkoon, että ei oikein mun mieltä Ylenä, ei se äijä, niin mun mielestä sille ei ole mitään virkaa siellä eduskunnassa. Kua vähän aiheuttaa kohua ja istuskelee, että se ei ole mun mielestä yhtään mitään se jätkä. Ja ei päässyt Marko Foppa Fors. Olihan siinä, että Sasi, Kimmo Sasi, ei päässyt, pitkällinen poliitikko. Ja sitten oli näitä muita vanhoja, Tervaskantoja, Ilkka Kanerva ja Väyrynen, ketkä meni. Että mikä siinä olisi, politiikko on hyvä, mutta mun mielestä ainakin Kanerva, niin 11. kerta, kun valitaan kansanedustajaksi, niin voi herttile, ja se on niin pirun pitkä aika. Että kyllä se nyt joku raja, mieti,
miettikää nyt 40 vuotta kansanedustajana, niin kyllä pitäisi väki vähän vaihtua. Että ei se nyt niinkään mene, ne samat aina on siellä. Ja se, että tekeekö Kanervakaan siellä paljon mitään muuta kuin kansanistuskelle. Kyllä se on niin pieni määrä ihmisiä, se 200, ketkä sinne pääsee, niin olisi se nyt ihan kohtuullista, että sitten se olisi mahdollisimman paljon eri ihmisiä, ketkä sinne pääsisi edes kerran elämässä. Niin en mä tiedä, onko tuossa mitään järkeä taas, mutta ihan hyvä, että Sasikin nyt antoi tilaa nuoremmillensa. Joo, ja sitten niin kuin puhuttiin myös, että nuoret naiset menesty hyvin. Niin se on totta, jo Li Anderssonkin, vasemmiston nuorten puheenjohtaja Varsinais-Suomessa, niin 16 000 ääntä, vai mitä hittoa, ihan hirveen määrä. Ja joo, ihan hyvä tulos. Ja hallitusneuvottelut alkaa, että tästä pidot vasta paranee. Saan nähdä, minkälainen hallitus sieltä tulla tupsahtaa, mutta oikein hyvät vaalit. Ja ei ole mitään mussuttamista tai jossittelua, mitä monet harrastaa. Kansa on puhunut ja sillä selvä. Demokratia puhuu. Jos et äänestänyt, niin syytä itseäsi, saatana. No, ei mitään, oikein hyvät vaalit ja katsellaan, miten tämä poliittinen tilanne tästä jatkuu eteenpäin. Hei, Pati, hei.